tervehdys, ilmoja pitelee. Ja nyt kun ei ole viikkoon nähty Amerikassakaan vallankumousta, niin saatiin sentään tänne kotisuomeen jäätynyt konflikti. Helsingissäkin rapsakkaasti parikymmentä astetta pakkasta, joten kyllä nyt kelpaa. Kiitos vaan kaikille niille, jotka viime vuonna toivoivat ja suorastaan rukoilisivat, että vielä kerran näkisivät kunnon talven. Toive toteutui. Ja nyt sitten vain ihmetellään, että kun syksyllä sanottiin, että virukset tarttuvat vesikelissä, niin mitenköhän niiden mahtaa käydä näin talvikeleissä. Saa nähdä, alkaako tästä se kuuluisa 6 kuukauden tammikuu. No, lumilingot ovat kuulemma kaupoista loppuneet, toivottavasti myös viruslingot. Miten se sanonta menikään kuu kiurusta kesään? No, elokuun 10. päivä koronaministeri Krista Kiuru jyrisi, että nyt pannaan kovat piippuun, pakko tarkastukset rajoille ja pakko karanteenit pystyyn. Tästähän on mennyt 5 kuukautta ja nyt vihdoin näyttää siltä, että vapaaehtoisia tarkastuksia aletaan rajoilla pitää. Kehitys kehittyy siis, eikä totta. Mutta ei se ole helppoa niilläkään, jotka nopeasti rokottavat. Nimittäin, kuten tiedämme, Israel, joka pitää tässä maailmanennätysvauhtia, on nyt rokottanut noin 1/4 kansalaisistaan. Mutta siitäkin huolimatta Israelissa on tänään 78 000 aktiivista koronatapausta, kun niitä viikko sitten oli 10 000 vähemmän, eli 68 000. Eli ainakaan 25% ei näytä riittävän siihen, että epidemia vielä kääntyisi laskuun. Toivoa sopii tietenkin. Ja nyt sitten kerettiläinen ehdotus. Entäs sitten tämä rokotusjärjestys? Jos epidemian haluaa saada talttumaan nopeasti, eikö rokotukset pitäisi kohdentaa niihin, jotka sitä tautia levittävät? Nimittäin jo pitkään on ollut se tilanne, että korona leviää nopeimmin ikäryhmissä 20-25 ja 25-30-vuotiaat. Näin siis täällä Suomessa pari kolmikymppiset ovat se porukka, jossa korona leviää nopeimmin. Eikö heidät siis pitäisi rokottaa ensin? Ja mieluiten tietysti siellä, missä pari kolmikymppiset liikkuvat, esimerkiksi kapakoissa. Tuossa vieressä ilmestyvä Helsingin Sanomat kertoi, että kokoomuksen päävastustaja kuntavaaleissa, tulevissa kuntavaaleissa, on kuulemma perussuomalaiset. Ihan tässä nimenomaisella paikalla Helsingin Sanomien etupihalla voisi joku olla hiukan toistakin mieltä, sillä nimittäin viime kuntavaaleissa 2017 tällä äänestysalueella Helsinki 13A kokoomus ja vihreät keräsivät noin 70% kaikista annetuista äänistä. Ja perussuomalaiset on juuri tällä tontilla 2,5% mahtipuolue. Saa nähdä, kuinka käy nyt. No muista äänestyksistä. Vuoden sykähdyttävimmäksi urheiluhetkeksi valittiin se, kun Sami Välimäki sai pallon 0,5 metrin päästä kuoppaan. Itse äänestin tietysti sitä, kun Amanda Rantanen ensimmäisessä maaotteluesiintymisessään tuli lisäajalla kentälle jalkapalloottelussa Skotlantia vastaan ja kaatoi 10 sekuntia kentällä oltuaan Skotlannin ihan naamalla. Pysykää turvassa.